talk with the shadow in the light. Oh, who fighting for me? They said, put your tricks aside. Ooh, ooh, ooh. How can I? I don't. I never did. I don't know how to. But when it's not enough to fight for me, I'm gonna wanna live and fight for you. And just because it's black in the dark, ooh, löysin kohteen. Se on suoraan tuolla edessä. Tännehän on väki jo kerääntynyt. Täällä siis tapahtuu ihan kohta. Sitten oltais täällä kohta pikkuroballa. Siinä alkaa kasilta se muotinäytös. Atte meni etsiä autopaikkaa, koska täällä on vähän tilanne se, että he saassahan mihinkään ikinä mahdu tietenkään. Oltiin jo yhdessä hyvässä paikassa, joten kaikilla muilla on sakot, että jos ei vaikka jäädä tähän. Mutta katsotaanpa. Katsotaanpa sitten. Tämä asu loppuun. Melkein mahdun omaan juttuuni. Sellainen alempaa ylempää tässä. Muoti näytös kiva. Ei sinne harmaa olla esiintyjiä. Tässä alkaa ihan kohta se muotinäytös. Se on tuolla kadun puolella, mutta täällä jo mallit odottaa ja me mennään kohta tonne jo spottaamaan tarjoilujen jälkeen. Vesilinjalla, koska tuota autolla ja muutenkin. Tää sit. Atel piti olla vähän nätimmät, kuten te mehitty vaihtaa. Tuli autopaikkaongelmiin ja tossa sit kohta lähtee mallit tuolta meidän takaa jostain kävelee ja sit ne tässä esittelee meille uudet mallistot. Pinkkiä, rakastan pinkkiä. Mene vain. Thank you.
Innokkain yleisö on tässä ja tässä. Odotetaan, että Atte liittyy seuraan. Täällä tulee aina tämmöisiä ylimääräisiä malleja, jotka ei ole aivan tästä Ilona Pelli Collectionista. Eiköhän heidät erota suunnittelun jäljestä ja laadusta näistä oikeista malleista. Tykkään erityisesti tästä punaisten huulta ja punaisten kenkien yhdistelmästä. Rakastan muuten näitä malleja ihan siis ylitse pääsemättömän paljon, tekevät loistavaa työtä, varmaan aina siis, en yhtään epäile heidän kykyjään, mutta jotenkin se välittyy yleisölle. No niin, nyt nähdään ilmeisesti samaa kuosia kuin suunnittelijalla oli aikaisemmin. Ah, mikä liike. Se, että itse pukeudun lähinnä näihin katumuotityyleihin nyt japanilaista katumuotia päällä, ei tarkoita, ettenkö osaa näitä suomalaisiakin suunnittelijoita syvästi arvostaa. Eikö tämä sano teille kesä? Väistellään täällä valokuvaajien kanssa toisiamme. Taidan olla ainoa TikTokkaaja, en toki ole varma. Veistoksellinen.
tässä juuri yksi yleisön jäsen antoi 300 000 miljoonaa 100 pistettä. Tämä oli niin hyvä. Onko nämä malleja? Täällä on hyvä henki. Pyydän nöyrimmästi anteeksi, jos helmani olivat jonkun edessä. Yritin kovasti ja kyselin, etteivät ne olleet. Kaikki vakuuttivat, etteivät ne olleet.
Päivän ihanain malli löytyi täältä. Tämäkin oli katsomassa muotinäytöstä. Niin suloinen puhuttiin, että sen olisi pitänyt olla siellä catwalkissa. Anteeksi, jos lässytä, mutta Charlie on ihana. Ihana Charlie. Niin, ihana Charlie. Jaha, Charlie meni hameen alle. Se kohta, kun tuut muotinäytökseen kautta taiteiden Helsinkiin ja se mitä löydät, on isohko laari käpylehmiä. Tosin vähän ehkä huonoimmin tehtyjä käpylehmiä ever. Ehkä ne on käpysikoja ja käpylampaita, koska käpylehmän kuuluu olla sellainen pitkä. Mut sellaista Helsingissä. Onneksi taiteiden yö vielä jatkuu. Me vähän kerettiin, me käytiin tässä. Tässä oli galleria, jossa kävimme äsken. Tämä on mitä muuta. Yö on vielä nuori. Täältä on live-musiikki, on melkein joka terassilla. Ihmisiä on vielä näissä gallerioissa tutustumassa ja katsomassa. Voin saada, että asuvalintani ilmeisesti osui nappiin, koska on kysytty, että olenko muotialalla. Ja sitten tietysti kehuttu ja sitten tietysti kysytty, että mistä saan sen. Ja olen mainostanut, vaikka minulla on nyt AP eli japanilaista katumuotia tässä päällä, niin olen mainostanut Cloudberry Ladyä. Minkä olen kerennyt, että suomalaista suunnittelua, suomalaista designia. Mennään katsomaan, mihin tämä päivä meidät vie. Kehittyvä maatalouspitäjä. Matkaan saattoi 1980-luvun puolivälissä suomalaiselle bänditaivaalle erinäisiä unohtumattomia orkestereita. Marssijärjestys oli tällainen. Ensi oli Yö, joka oli suurta ja mahtavaa suomirokkia. Pari vuotta sen jälkeen iski Dingo aivan puun takaa. Dingo pesi jopa legendaariset Danny Showt 60-luvulta. Siellä kulisseissa kuitenkin vauvan askelin tuli meidän orkesteri Mampa. Sen jälkeenpäin täytyy sanoa, että on ollenkaan koira kiinnostu tästä asiasta. En ollenkaan Karvi taiteilijoiden Lindholm ja Nieminen roolia. Kyllä ne kaverit oli sellaisen suuren osin alla, että meikäläiset pääsi paljon vähemmällä tuosta 80-luvun tohinoissa. No, paitsi että Pori oli rokkikaupunki, se on tänä päivänäkin merkittävä jatsikaupunki. Ja tämmöisen porilaisella hulluudella katsoin tämänkin illan esitykseen asiakseni liittää tämmöisen jatsbossanovan kappaleen, jossa on itselleni teknisesti vaikeita soolo-osuuksia. Jos sinne päin näyttäytyy homma semmoisena, että jätkä ei osaa soittaa, niin se on jatsi. Se on jatsi. Mä ootin, että repes enemmän. Kolle siihen oli kaunis ilma, päätettiin juoda kahvit ulkonaan. Mä ehdotin, et jää tästähän odottelemaan, et soitettais joku tyyppi naamaan. Se vastas annetaan nyt mennä vaan, haitoin sen verran kestää, et päästään perille. Mut
Ylöjärvellä tai Liila vai alkoi pelnalta kuuluu jotain kummallista. Oli pakko pysähtyä multa, mieli hermot sanoi. Siitä sai tässä tulee tosi kallista. Hän samaistuu. Tämä oli Porin ja Tampereen välillä kirjoitettu. En pidä sinä turpas kiinni. Mut mä vaan turkotin ja äkkiä sain tällin hampaisin. Suutun ja istun takaisin. En ollenkaan karhitaiteilijoiden Lindholm ja Nieminen roolia. Kyllä ne kaverit oli sellaisen suurennusosin alla, että meikäläiset pääsi paljon vähemmällä tohinoissa. No, paitsi että Pori oli rokkikaupunki, se on tänä päivänäkin merkittävä jatsikaupunki. Ja tämmöisen porilaisella hulluudella katsoin tämänkin illan esitykseen asiakseni liittää tämmöisen jatsbossanovan kappaleen, jossa on itselleni teknisesti vaikeita soolo-osuuksia. Jos sinne päin näyttäytyy homma semmoisena, että jätkä ei osaa soittaa, niin se on jatsi. Se on vaan jatsi. Taiteiden yö Helsingissä on todella erilainen kuin missään muualla.